Jos kerran olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi. Jos sinä olet Jumalan poika, kirkkaampi tähti ja kuuta. Jos sinä olet Jumalan poika, ja kaikki valta sinun on. Jos sinä olet Jumalan poika, leiviksi kivet nyt muuta. Nouse ja taitosi näytä, valtava voimasi käytä. Jos sinä olet Jumalan, kaikki valtion kunta. On kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka lähtee Jumalan suusta. Jos kerran olet Jumalan poika, kiipeä mene ylös ja heittäydy alas. Onhan kirjoitettu myös, hän antaa enkeleille käskyä. Ja kantavat sinun käsillä, että tuokaa jalkasi kiveen. Et ole syönyt 40 päivään, olet kevyt kuin höyhen. Sinä olet Jumalan poika, hyppää nyt temppelin päältä. Jos sinä olet Jumalan poika, ja kaikki valta sinun on. Jos sinä olet Jumalan poika, sinä nyt alas ja täältä. Sinä Ponnistelet On kirjoitettu myös, älä kiusaa Herraa Jumalasi. Kaikki valta ja rikkaus ja maailman sisällä mitään on nyt sinun jalkojesi juuressa. Hei, älkää tunkeko! Odottakaa! Pysähtykää! Rauhoittukaa. Rauhoittukaa. Juudas, Filippus, Bartolomeus, Tuomas, älkää estäkö heidän tuloa. Kaikki autuaita ovat murheelliset. He saavat lohdutuksen. Autuaita ovat kärsivälliset. He perivät maan. Autuaita ovat ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano. Oikeutta janoavat, heidät pian ravitaan. Palkalle suuri on, riemuitkaa. Jopa enää mihinkään. Se heitetään menemään. Ja ihmiset tallaavat sen jalkoihinsa. Te olette maailman valo. Ei kaupunki voi pysyä kätkössä, jos se on ylhäällä vuorella. Mutta te olette tehneet sitä rosvojen luolan! Tämä ei jää tähän! Tämä on viimeinen pisara!
Kyllä se sinä olit. Minä näin sinut hänen seurassaan. Olet erehtynyt. Tämä mies on samaa joukkoa. En tunne tuota miestä. Odottakaa! Odottakaa! Ottakaa! Ottakaa rahanne! Älkää tehkö hänelle mitään! Liian myöhäistä. Tein väärin, kun kavalsin viattoman veren. Omapa on asiasi. Häivy. Viekää pois rahanne likaiset. Viekää pois, en tahdo niitä enää. Viekää pois valheet ja lupaukset. Viekää. Oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit. Siinä näette, maaherra Pontius Pilatus. Tämä mies pilkkaa Jumalaa. Hän väittää olevansa Jumalan poika. Hän pitää teitä pilkkana samoin kuin piti myös meitä. Hän johtaa kansaa kapinaan ja kieltäytyy maksamasta veroa keisarille. Monen toiveen täytin hän. Armahtaa nyt, kuinka voisin hänet väärin tekijän. Malja tuokaa lisää vettä, rauha tulkoon kaupunkiin. Pesen kädet siksi, että kansan ääntä kuunneltiin. Kädet kastuu, päättyy vastuu, uskoin niin. Oi juutalaisten kuningas! Näytä nyt, miten sinä hajotat temppelin. Ja rakennat sen uudestaan 3 päivässä. Oi rakkain Jeesukseni, pilattu verinen, jos särkyy sydämeni, kun tuska suistelee sua taivaan. Tietä Rooman pollolle!
kuningas, auttakoon nyt itsensä alas ristiöstä. Silloin me uskomme häneen. Isä, anna anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät.